Hei, millä taidolla sun mielestä pärjää työelämässä? Jussi. Kieltä sinä kysyt? Jussi. Hyvillä taidolla, hyvällä ammattitaidolla, perustiedolla, määrätietoisuudella, olemalla oma itsensä ja hakemalla sen koulutuksen jälkeenkin ehkä vielä sitä ammattitaitoa opiskelemalla koko ajan niin sanotusti kestävällä kehityksellä. Kiitos. Entäs Kira? Työelämässä pärjää positiivisella asenteella ja etsimällä itselleen semmoisen sopivan työympäristön ja sitten semmoisella sinnikkyydellä ja joustavuudella ja jatkuvalla kehittymisellä. Ehkä voisi sanoa niin, että miettikää 2 kertaa ja sitten kun lähette, niin tehkää se täysillä. Hyvä, voi vitsi, on hyvä motto. Siis tämä ala on jatkuvasti kehittyvä, niin mä näen ainakin, että tulee vaan lisää ja lisää oksia ja versoja niin kuin suuntiin ja mahdollisuuksia. Ja se edellyttää myös sitä nimenomaan jatkuvaa kehitystä ja ammatillisen osaamisen niin kuin, pitämistä ajan tasalla ja näin, että meidän pitää ammattilaisten olla niin kuin tavallaan asiakkaita askeleen edellä, että me pystytään palvelemaan niitä sitten. Niin. Kyllä, ja ehkä semmoiset niin kuin selkeät roolit ravintolapuolella, että on kokki, hovimestari, tarjoilija, baarimestari, semmoiset roolien välit alkaa häviämään sitten pois siitä. Että siellä oletkin yhtäkkiä ravintolassa kokki, hovimestari, tarjoilija ja baarimestari. Yksi ihminen hoitaa kaikkia osa-alueita. Semmoinen moniosaaminen tulee olemaan kanssa huipussa. Ja kansainvälisyys, sehän lisääntyy, että ne taidot on tärkeitä ja ne kokemukset ulkomailta tulee olemaan yhä tärkeämpiä.